Moikka! Tervetuloa Tuumaustuokioon. Meitä on täällä tänään Elias Pappi. Heippa! Hanna-Leena. Moi! Eija. Moikka! Niina. Heippa! Ja minä olen Katri. Moikka! Jos olette nyt istumassa siellä, niin nouse ihan ensin ylös. Lauletaan tällaista uutta laulua Tuumaustuokio-laulusta. Sä voit siellä vähän matkia meitä. Tuumaustuokio alkaa, poljetaan tahdissa jalkaa. Ylös alas lauletaan, käsiä yhteen taputetaan. Mennään uudestaan vielä. Tuumaustuokio alkaa, poljetaan tahdissa jalkaa. Ylös alas lauletaan, käsiä yhteen taputetaan. Talvi on jäänyt taakse ja kevät on jo pitkällä. Onhan jo toukokuu. Talvella lumi peittää maan. Mitähän sinne lumen alle on oikein jäänyt? Ja mitähän se maa oikein talvella tekee? Se lepää. Se odottaa sitä hetkeä, kun kevät alkaa lämmetä. Mutta mikähän sitä kevättä lämmittää ja lunta sulattaa? No sehän on tietenkin aurinko. Aurinko se tuollakin yrittää nyt pilvien välistä vähän paistella ja lämmittää tätä meidänkin ympäröivää luontoa. Tuppa mukaan yhteen aurinkoloruun. Tehdään se kaikuna niin, että Katri tekee ensin ja me muut tehdään sitten perässä. Ja hei, katsotaan, että mitähän meidän lumelle mahtaa silloin tapahtua. Aurinko paistaa, vaan pakkanen paukkuu. Aurinko paistaa, vaan pakkanen paukkuu. Timantit. Ne hangella kimaltelee. Timantit ne hangella kimaltelee. Aurinko paistaa ja pakkanen lauhtuu. Aurinko paistaa ja pakkanen lauhtuu. Lumikirput hangella vilahtelee. Lumikirput ne hangella vilahtelee. Aurinko paistaa vaan pakkanen paukkuu. Aurinko paistaa, vaan pakkanen paukkuu. Timantit ne hangella kimaltelee. Timantit ne hangella kimaltelee. Aurinko paistaa ja pakkanen lauhtuu. Aurinko paistaa ja pakkanen lauhtuu. Lumikirput hangella vilahtelee. Lumikirput ne hangella vilahtelee. Aurinko paistaa, vaan pakkanen paukkuu. Timantit ne hangella kimaltelee. Aurinko paistaa ja pakkanen lauhtuu. Lumikirput hangella vilahtelee. Hei! Sieltähän tuli uusia kevään kavereita esiin. Sieltä tuli jotain vihreää. Sieltä tuli sakusammakko. Sammakot ne jo loikkii ojan reunoilla. Sieltä tuli jotakin, joka heinikossa tuhisee. Oi, sieltähän on jo herännyt simosiili. Ja sitten siellä näyttää jotain punaista olevan. Sehän lähti lentoon. Sehän on Leena Leppäkerttu. Ja Leenan kaverina lentelee Antti Ampiainen. Hei, puideoksillekin on tullut jotain. Ainakin kuulostaa siltä. Sinne on tullut isommat ja pienemmät linnut lentelemään ja lauleskelemaan muuttomatkoiltaan. Tuuppa säkin mukaan, lauletaan erästä laulua, joka kertoo yhdestä pienestä linnusta. Voit laittaa käsistä jo nokan valmiiksi.
Titity, täällä oli Tintti, laulaa näin. Titity, kevät saapuu jo tänne päin. Titity, täällä oli Tintti, laulaa näin. Titity, kevät saapuu tänne päin. Mitenköhän tämä meidän kaunis maailmamme on oikein syntynyt? Siitä on ihmisillä erilaisia ajatuksia. Ja kautta aikojen ihmiset ovat kertoneet mitä jännittävimpiä kertomuksia maailman synnystä. Ja kirkossa meillä luetaan sellaista kirjaa kuin Raamattu. Ja sen Raamatunkin alkulehdillä kerrotaan yksi erittäin jännittävä kertomus maailman syntymisestä. Ja seuraavaksi me saataisiin itse asiassa katsella ja kuunnella ja vähän leikkiäkin siitä maailman syntymisestä. Joo. Kauan sitten ei ollut vielä mitään. Silloin kun ei ollut vielä edes maapalloa olemassa. Oli ihan tyhjää ja autiota. Ei ollut tähtiä taivaalla. Ei aurinkoa, ei kuuta. Mutta joku kuitenkin oli olemassa. Jumala. No, miten Jumala sitten teki maapallon? Raamattukirjassa kerrotaan, että Jumala sanoi vain sanan ja sitten alkoi tapahtua. Ensin Jumala teki vain maapallon, mutta se oli vielä autio ja tyhjä. Kaikkialla oli vain vettä. Lauletaas semmoinen vedestä kertova laulu. Oikeastaan sateesta. Sä voit tehdä sateen ääntä, tällaista ropinaa sun jalkoihin. Sata, vettä lotisee. Sata, katto ropisee. Sateen varjon alla on kai hauskaa. Sata saa, ei kastuuta. Noin, semmoinen hauska laulu. Maailma tarvitsi valoa. Ja sen vuoksi Jumala loi auringon, kuun ja tähdet. Auringon antamaan valoa päivällä ja kuun ja tähdet sitten valaisemaan sitä yötaivasta. Noin. Jos olet joskus kurkistanut ulos vaikka talvella, niin voit huomata, että siellä ei todella ole ihan täysin pimeää. Aurinkoa ja kuuta on käytetty jo pitkään kautta aikojen erilaisten kalentereiden tekemiseen. Ja tähtiä niiden avulla on vaikka merimiehet suunnistaneet tuolla valtamerillä. Ne on käyttäneet tähtiä kompassina. Siten ne on tienneet, missä he liikkuvat ja miten päästä kotiin. Ja seuraavaksi me voitaisiin laulaa itse asiassa noista taivaan kappaleista, tai oikeastaan tarkemmin yhdestä sellaisesta, nimittäin kuusta. Lauletaan sellainen kuin täysi kuu laulu. Joo. Kuu on aivan pyöreä. On täysi kuu, eipä ole pimeää, on täysi kuu. Aloitaas vielä uudestaan. Lauletaan. Kuu on aivan pyöreä, on täysi kuu, eipä ole pimeää, on täysi kuu. No mitäs sitten? Seuraavaksi Jumala teki ilmakehän. Jumala tiesi, että ihmiset, eläimet ja kasvit tarvitsevat ilmaa. Ilman avulla me voidaan kuulla, mitä meidän ympärillä tapahtuu. Ja ilman avulla me voidaan myös haistaa, vaikka äidin tekemien ihanien pullien tuoksu.
Hei, nyt mulla tuli mieleen, että lauletaan pullista ja leipomisesta laulu. Tuu mukaan. Leivotaan, leivotaan, hyvä pulla leivotaan, voidellaan, voidellaan, sokeria paljon päälle. Vielä tehdään lisää pullaa. Leivotaan, leivotaan, hyvä pulla leivotaan, voidellaan, voidellaan, sokeria paljon päälle. Sitten tämän jälkeen Jumala erotti ne vedet, meret, joet ja järvet siitä maan kamarasta. Ja näin kuivalle maalle saattoi kasvaa mitä kauniimpia kukkia ja kasveja. Ja se ruskea, kuiva, karu maa, niin se muuttui vihreäksi niityksi ja korkeiksi metsiksi. Sen jälkeen Jumala teki eläimet. Kaikki erilaiset eläimet. Mitähän eläimiä sinä näet tässä pussissa? Tämä on ainakin ankka. Possu. Joku kala. Kala, joo. Toisella puolella. Mitäs siellä on vielä? Täällä on ainakin sebra, käärme. Täällä on joku sudenkorento. Kaikki erilaiset eläimet Jumala teki. Sammakkoa ei ollut, mutta sammakosta me seuraavaksi lauletaan laulu. Pistetään sammakot loikkimaan pihanurmen poikki. Sammakko loikki pihanurmen poikki, kurnutti näin, kur, kur, kurnutti näin. Sammakko loikki pihanurmen poikki, kurnutti näin, kur, kur, kurnutti näin. Nyt maailma oli melkein valmis, mutta vielä tarvittiin jotakin. Totta, nimittäin ihminen. Se raamattukirjan mukaan Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen. Ja niin ihmisestä tuli kaunis ja täydellinen. Ja kun Jumala katseli sitä luomansa maailmaa, niin hän oli oikein tyytyväinen. Kaikki oli oikein kaunista ja maailma oli oikein hyvä paikka asua. Hei. Hei, täällä on vielä jotain. Hei, niin myös onkin. Otat sä sen sieltä? Joo. Täältä löytyy sydän. Sydän muistuttaa meitä siitä, että meillä ihmisillä on täällä maailmassa tosi tärkeä tehtävä. Meidän ihmisten tehtävä on pitää huolta tästä meidän maapallosta ja hoitaa sitä viisaasti, niin että kaikilla, niin isoilla kuin pienilläkin, olisi täällä hyvä olla. Hei, kiitos kun olit meidän mukanamme. Oikein hauskaa ja hyvää kevättä ja kesää. Moikka! Moikka!